Nyt on jo nyt parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Tuollainen pitää saada tuota laitettua kunnia paikalle. Kunnia paikalle tällainen on ehdottomasti saatava. Vittu kun loppuu kädet kesken. Oispa semmonen mutaatio perkele tullut, että ois niinku vittu 4 kättä. Olis paljon mukavempaa tehdä näitä jutskia, kun ois oikeesti vittu 4 saatanan kättä. Ja Black & Deckeri, tää pitää nimittäin vittu ihan oikeesti saada tähän. Eikä vaan perkele. Leikisti. Tämä on kyllä vähän hankala juttu. Saada tosta pidettyä kiinni. Tosta jo tosta. Nyt vittu tää kiittää. Se ei vielä pysy siinä. Tarvitaan tänne joka puolelle lipsuttimet. Tää ei kiristy muuten tämä nipsu. Nyt pitää säätää. Ei ollut valmiita nipsuja! Mä jouduin vittu näitä itse taivuttelee. Niin kun me joudun totakin. Eihän se tipu siitä nyt saatana. Taivutetaan tätä tänne alaspäin, että se perkele noin. Sitten siihen pidä se vitun ruuvi siis saada. No tomma voi vielä laittaa. Sitten pitäisi keksiä, miten me saadaan tää tännekin. Tää on nyt saatana. Tätä pitäisi taivuttaa nyt vähän alaspäin vielä tässä. Vittu tää on saatana. Sen pitää olla siellä. Nyt se kyllä olisi siinä silleen kiinni, että se pysyisi. Jos tää olisi ollut joku muu saatanan taulu tai joku tämmönen vähempi tärkeä. Kyllä, mutta arvostan tällaista perkeleen äänestystulosta, että mä teen mieluummin tähän nyt tähän kehykseen, niin mä teen tällaiset feessä itse kiinnikkeet. Sen takia, että tää itse juttu pysyisi mahdollisimman niinku alkuperäisenä. Sitä mä niinku toivon. Olisiko se tohon kohtaan jo? Pitkään oon miettinyt, että tää pitää tänne laittaa. Mä olisin halunnut laittaa tän silleen, että ja nyt se pysyy mun mielestä siinä silleen, että ei se siitä vittu tipu. Nyt se on siinä. Hei, lämmin kiitos teille kaikille äänestäjille ihan oikeesti. Tää kyllä antaa voimaa jaksaa eteenpäin. Sellaista.